No hei, tervetuloa Gospel Mission-ohjelmaan. Mä oon Liisa Kosonen. Laulan tässä nyt pari laulua. Minun sieluni janoaa Jumalaa. Minun sieluni janoo Jumalaa. Minun sieluni janoo sinua, elävä Jumala. Minun sieluni janoaa sinua, Jumala. Minä milloin äänesi kuulla saan, minä milloin kasvosin nähdä saan, minä milloin luonnosi olla saan, elävä Jumala. Minä milloin äänesi kuulla saan, minä milloin kasvosin nähdä saan, minä milloin luonnosi olla saan, elävä Jumala. Minun sieluni janoaa sinua, Jumala. Minun sieluni janoaa Jumalaa. Minun sieluni janoo Jumalaa. Minun sieluni janoo sinua, elävä Jumala. Minun sieluni janoaa sinua, Jumala. Jeesus, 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 Jeesus. Tuon nimen mun sydämeni kiintyy ja kielelläni viihtyy. Sen nimesi Jeesus. Nyt sen tiedän vain Herran armoittää ja siitä tahdon kiittää vain sinua, Jeesus. Jeesus, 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 Jeesus. Tuohon nimeen mun sydämeni kiintyy ja kielelläni viihtyy. Sun nimesi Jeesus. Nyt sen tiedän vain Herran armoittää ja siitä tahdon kiittää vain sinua, Jeesus. Ja sitten vielä kolmas laulu. Silloin taivas soi, kun mä kotiin saavun. Silloin taivas soi, kun kotiin saavun, enkä koroni koko taivas soi, ja lähtee
venereiseen, rakkautta kukaan tunne ei, se kaiken tuuli vei. On onni omistaa, nyt Jeesus seurana, hänen mukanaan, olen kotias, sydämessä saa, kun on synnet pois, sävelänsä taivas mulle toi, nyt joko sulla soi. Silloin taivas soi. Koko taivas soi, pelastetut laulaa, mutta virkeä Herra, sydän tuntee rauhaa, kiitos Herra kaikki uupuneet, kaiken väsineen, taivas tietää sen, siksi sinulle. Sinut taivaaseen, silloin taivas on, kun kotiin saadaan. Enkel kuoroni tyy, kun koko taivas soi. Pelastetut laulaa, mutta virkeä Herra, sydän tuntee rauhaa, kiitos Herra. Kastamma hengellä helluntain, siitä oi Herrani pyydän vain. Henkesi voimalla voiton saa, taistoista vaivoissa synnin maan. Kastamma hengellä helluntain, sytytelleekesi rintain. Liekkiimi kuluttaa kuonon pois, anteeksi antavan mielen lois. Kastamma hengellä helluntain, uudista työsi mun sielussai. Niin että sinulle toimin tein, kiitosta veisaisin päivin öin. Kastamma hengellä helluntain, että mä valvoa voisin noin. Valvoa kunnes jo muuttaa saa, kotiin taivaan kunniaan. Ajattelin tänään lukea tästä, kun lauloin tuossa, että kasta mua hengellä helluntain, sitä ei Herrani pyydän vain. Henkesi voimalla voiton saan, vaivoissa taistoista synnin maan, niin mitä tämä tarkoittaa, tämä kasta mua hengellä helluntain? Mä tässä aikaisemmin luin tästä apostolin teosta. Mä luen tästä apostolin teot 2 ja siitä eteenpäin. Ja no, tästä on 2013 vuotta ainakin aikaa, kun tämä on tapahtunut. Tämä on ihan tosiasia vielä tänäkin päivänä. Apostolin teot 2. Ja kun helluntai-päivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla. Ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkevät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat, asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki Pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Ja Jerusalemissa asui juutalaisia,
Jumala on pelkääväisiä miehiä kaikista kansoista, mitä taivaan alla on. Ja kun tämä ääni kuului, niin kokoutui paljon kansaa, ja he tulivat ymmälle, sillä kukin kuuli heidän puhuvan hänen omaa kieltänsä. Ja he hämmästyivät ja ihmettelivät sanoen, katso, eivätkö nämä kaikki, jotka puhuvat, ole galilealaisia? Kuinka me sitten kuulemme kunkin sen maan kieltä, jossa olemme syntyneet? Me partialaiset ja medialaiset, eelamilaiset ja me, jotka asumme Mesopotamiassa, Juudeassa ja Kappadokiassa, Pontossa ja Aasiassa. No tässä on lueteltu näitä kaikkia maita, ketä silloinkin ihan Jerusalemi oli semmoinen kansainvälinen kaupunki, että siellä oli helluntajuhlille ilmeisesti senäkin aikana tullut ties mistä kaikista niitä oli tullut näitä ihmisiä. Ja he olivat kaikki hämmästyksissään, eivätkä tienneet mitä ajatella ja sanoivat toinen toisillensa, mitä tämä mahtaakaan olla. Mutta toiset pilkkasivat heitä ja sanoivat, he ovat täynnä makeata viiniä. Niin Pietari astui esiin niiden 11 kanssa, korotti äänensä ja puhui heille, miehet, juutalaiset ja kaikki Jerusalemissa asuvaiset, olkoon tämä teille tiettävää ja ottakoon kukin minun sanani korviinne. Eivät nämä ole juovuksissa niin kuin te luulette, sillä nyt on vasta 3. hetki päivästä, vaan tämä on se, mikä on sanottu profeetta Joelin kautta. Ja on tapahtuva viimeisinä päivinä, sanoi Jumala. Mä koen, että me eletään ihan näitä viimeisinä päiviä tähän. Silloin jo 2000 vuotta sanottiin, että tämä nyt on mennyt 2013 vuotta Jeesuksen syntymästä alettiin laskea aikaa. Kun Jeesus on elänyt, niin tästä on suurin piirtein 2000 vuotta. Ja on tapahtuva viimeisinä päivinä, sanoi Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, nuorukaisenne näkyjä näkevät ja vanhuksenne unia uneksivat. Ja myös palvelijan ja palvelijattarien päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni ja he ennustavat. Ja minä annan näkyä ihmeitä ylhäällä taivaalla ja merkkejä alhaalla maan päällä, verta ja tulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuu vereksi ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja julkinen. Ja on tapahtuvaa, halleluja, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Mä uskon, että me eletään ihan tätä aikaa ja tämä helluntai, no näitähän on tätä kielillä puhumista, siis että se voi olla enkelien kieltä tai sitten ihan ymmärrettävää siis eri kansojen kieltä, että tämä on vielä totta tänäkin päivänä. Ja Jeesus kastaa pyhällä hengellä. Hän sanoi tässä apostolien teot 1. luvussa, että älkää, siis ensimmäisille opetuslapsille, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa Isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Sillä siis Johanneshan valmisti tietä Herralle Jeesukselle, sillä Johannes kastoi vedellä, Johannes parannuksen kaste. Mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä, ei kauan näiden päivien jälkeen. Opetuslapset ei tiennyt kuinka pitkä aika siinä kuluu, mutta ja he ollessaan koolla kysyivät häneltä sanoen, Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelin valtakunnan? No, ja hän sanoi heille, ei ole teidän asianne tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa voimalla on asettanut. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa aina maan ääriin saakka. Että jos sinä aikana, no täällähän on ainakin Suomessa tai valtakunnassa oli Jehovan todistajat, että opetuslapset halusivat jo silloin tietää, että Jeesus menee ja sanoo tuo ristille ryövärille, että muista minua kun tulet valtakuntaasi.
No halleluja, Jeesus sanoi, että tänä päivänä sinä olet olevan minun kanssani paratiisissa, että opetuslapset käsittivät, että Jeesus on rakentamassa sitä uutta hengellistä valtakuntaa, joka ei ole vieläkään valmis, että se on nyt, mä luulen tai ajattelen näin, että tämä on näitä lopun aikoja, että armon aika on kestänyt jo 2000 vuotta, että valtakunnan sali, tuleekohan se nyt että sitten täyteen lopun aikana, niin nämä viimeiset ihmiset, pakanoiden täysi luku tulee sisälle, mutta että monesti mekin täällä Suomessa vallankin niin kauheasti näitä profeetioita seurataan, että milloin Jeesus tulee ja milloin se alkaa se valtakunta ja on kauheita taisteluja jo täällä maan päällä, että kuka saa minkäkin paikka siellä, mutta Jeesus sanoi, että pani opetuslasten eteen lapsen ja sanoi, että taivasten valtakunta on lasten kaltainen, joka nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, se on oleva suurempi taivasten valtakunnassa, että vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman, että me eletään nyt just tätä, jos ne hallituspaikat jääkö ne vähän tuonemmaksi, mutta täytyy ensin Pyhällä Hengellä, kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todisteeni sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samarissa aina maan ääriin saakka, että tänä aikana minun mielestä on tämä valtakunnan rakentaminen nyt käynnissä ja että siihenkin tavalliseen rakennukseenkin tarvitaan rakennusmiehillä voimaa ja koneilla, että tähän hengellisen valtakunnan rakentamiseen tarvitaan voimaa ja sitä saa ainoastaan Pyhästä Hengestä. Opetuslapset siihen asti, ennen kuin he olivat täyttyneet Pyhällä Hengellä, he pelkäsivät kauheasti juutalaisia, olivat siellä lukkojen takana. Mutta sitten kun he täytti Pyhällä Hengellä, niin sitten Pietari astui esiin, niin kuin tässä sanotaan, ja Pietari astui esiin niiden 11 kanssa ja korotti äänensä ja puhuu siellä koko kansalle, ketä siellä oli. Korotti äänensä ja sanoi heille miehet ja juutalaiset, kaikki Jerusalemissa asuvat, olkoon tämä teille tiettäväksi ja ottakaa minun sanani korvinne. Että tämä on se, joka on sanottu profeetta Joelin kautta, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle, että heiltä meni se pelko pois, että he ei enää ihmistä pelännyt sillä tavalla ja Jumala todisti ja opetuslapset, kun he täytti Pyhällä Hengellä, niin he todisti Jeesuksen ylösnousumusta suurella voimalla ja rohkeudella ja kiitos Herralle, että tämä Pyhä Henki on tänäkin päivänä vielä etsi ja liikkuu maan päällä, kuka haluaisi ottaa Jeesuksen vastaan ja ruveta rakentamaan tätä uutta tulevaa valtakuntaa ja Jeesus on Pyhällä Hengellä kastaja. Kuka haluaa täyttyä Pyhällä Hengellä, niin se on nyt mahdollista, kun on tuossa televisiossa semmoinenkin ohjelma, että yliluonnollista, niin tämähän on itse asiassa yliluonnollista. Mutta Jeesus hän on luonnollinen sekä yliluonnollinen. Hän on ollut ihmisen poika sekä hän nyt on siellä ja on Jumalan poika, että hän on nyt siellä taivaassa. Ja jos haluat täyttyä Pyhällä Hengellä, niin sun täytyy pyytää ensimmäisenä syntis anteeksi Jeesuksen Golgatan sovintoveressä ja tunnustaa Jeesus Herraksi ja pyytää, että hän täyttäisi sinut Pyhällä Hengellä, niin se tapahtuu. Minä sain odottaa tätä ainakin 4 vuotta rukoilin, niin kun mä sain tämän kielellä puhumisen lahjan ja täytyy Pyhällä Hengellä, mutta jotkut ihmiset, Jumala yksin ja Jeesus yksin tietää, että toiselta täytyy ihan heti kohta, kun ne tulee uskoa. Mutta Jumala yksin tietää ihmisen sydämen, että ensimmäiset opetuslapset niin helluntaipäivästä tuosta Jeesuksen taivaaseen astumisesta, milloin hän sanoi, että ei kauan näiden päivien jälkeen, niin sitten meni 10 päivää ennen kuin helluntaipäivä, niin sitten tuli Pyhä Henki. Mutta sinä voit tietenkin saada Pyhän Hengen nyt ihan milloin vaan. Herra yksin sen tietää, mutta mulla meni 4 vuotta. Mä aina kävin esillä kokouksissa, missä rukoiltiin Pyhän Henkeä, mutta mä en täyttynyt, mutta sitten kun Jumala näki, että mä oon nyt siinä vaiheessa, niin sitten mäkin täytyin Pyhällä Hengellä ja sain uudet kielet merkiksi.
Jeesus, Jeesus, Jeesus. Jeesus, Jeesus, Jeesus. Tuohon nimeen mun sydämeni kiintyy ja kielelleni viihtyy sun nimesi Jeesus. Nyt sen tiedän vain Herran armo riittää ja siitä tahdon kiittää vain sinua Jeesus. Halleluja, kiitos Jeesus. Jeesus, Jeesus, Jeesus. Jeesus, Jeesus, Jeesus. Tuohon nimeen mun sydämeni kiintyy ja kielelläni viihtyy sun nimesi Jeesus. Nyt sen tiedän vain Herran armo riittää ja siitä tahdon kiittää vain sinua Jeesus. Hengen voimaa se tarvitaan, hengen voimaa uudestaan. Jumalan kansaa vie täyden voimaa, hengen voimaan työn karitsaa. Kerran Jeesus lausui tuolta olen tullut heittämään, kuinka toivon kansan settivän mutailemaan. Toivoton ihminen kun näkee tulen sen, uskaltautuu luokse ristin verisen. Hengen voimaa se tarvitaan, hengen voimaa uudestaan. Jumalan kansaa vie täyden voimaa, hengen voimaan pyhän karitsaa. Päivä tulee jolloin Herran joukko hengestä palava, saa käydä taivaan riemun ja nähdä karitsan. Ystäväni ethän tahdo jäädä lokaan, pyydä sydämesi tulla taivaan. Tulla taivaan se tarvitaan, tulla taivaan ja uudestaan. Jumalan kansaa vie tuoda voimaan, hengen voimaan pyhän karitsaan. Kansa tämä huutaa vapautta synnin lokaan, he eivät ymmärrä et synnin tie vie vaivaan. Hengen tuli vastaus on tähän ongelmaan, tuli näyttää tietä kotiin taivaan. Tulla taivaan se tarvitaan, tulla taivaan ja uudestaan. Jumalan kansaa vie täyden voimaan, hengen voimaan pyhän karitsan. Isä Jeesuksen nimessä mä nyt rukoilen, ketä siellä on kuuntelemassa ja katsoo tätä ohjelmaa, niin Herra, täytä heidät pyhällä hengellä ja tulella. Isä Jeesuksen nimessä kiitos Herra, että sä annat kielet merkiksi ihmisille, ketkä haluaa täyttyä pyhällä hengellä. Kiitos Herra, että se lupaus on voimassa vielä tänäänkin. Halleluja, kiitos, ylistys, kunnia. Ystävä, sä voit mennä sinne johonkin kokoukseen, missä ymmärretään pyhän hengen päälle ja missä rukoillaan pyhän hengen kastetta, niin sä voit mennä sinne, mutta kyllä sä voit täyttyä kotonakin. Mutta sen Jeesus täyttää pyhällä hengellä ja tulella. Se on vielä tänäänkin päivänä voimassa tämä pyhän hengen kaste. Ja tosiaan me tarvitaan pyhää henkeä, kun me rakennetaan tätä uutta valtakuntaa. Kasta mua hengellä helluntai, että mä valvoa voin.